Tää kaveri on oikein yhteiskunnan vihollinen. Ensimmäiset sanat olkoon Marina lopetus. Pitää rakastaa vihaajia, tarina opetus. Kaikki hyvin kunnes mä liukastuin paskaa. Täytyin pihalla, uudet kengät aivan pilalla. Uudet kengänpojat pitää lapset takapihalla, sataa pian. Vanhemmat seisoo vakavina. Juo kolaa, pysyy mieli liikkumassa. Ikkunassa istumassa, liian moni tippumassa. Assa ylösnousuis puskuttaa nuillan. Keksi juuri taavan, rakentaa välilämme sillan. Myydään wifi-höpö, ei ne psykosilla. Ja kuten Juhani sano, oli siinä se milla. On lapsellisesti mukanaani, lupanaani. Jauhettaa kunnon paustot, on se niin mukavaakin. Miehet alussa pukee tarpeidensa syyksi. Kaikki ollaan niistä oikein syväsilmi yytsii. Mitä vangitsevaa bussin ikkunasta näkyy. En odottanut mitä, kirjoitti kokonaisen läty. No nyt näkyy, oma pärstähän se siinä. Syytä vihat mua, ei voi kun rakasta teitä. Mä oon se syypää, mitä tästä voi pyytää. Piilottakaa pommia, kadusta myykää. Mä oon se syypää, mahdottomia pyytää. Pistäkää mut kanssiin, lapsille ne myykää. Pääsee likassa kädet instituutioihin. Merkitään voi katso kerran kaikki kuulijoihin. Nostakaa kädet, kysytään rahat tai henki. Juoks kello edes autolle, näin on parempi. Arvatenkin seisoo alaspäin pystys peukut. Tuulilasi läpi näkyy tien poskes neukut. Lähi-idän seudut herättäkö hänet henki, sinä senkin. Toise onni oma onni. Tai jos onni, niin onni. Pahoillani vaikea pysyä alolani, jo kosti autorahoillani. Poimikaa liftai, niin saattaa olla huumeit. Isoveli seuraa sua meit. En käy klubeis, enkä viihdy stadissa. Täynnä pikkupoikia, jotka taake tanssisalissa. Sulle ei oo haju, on nähnyt vasta aluun. Siisti kauden jälkeen tulee paskiaisten paluu. Kun nää työttömät istuu taiteilijoiden penkiin. Nähdään taiteiden yönä, tehdään sitten pieni lenkki. Purkeja ei saa pitää, mikä pitää laumallista. Mistä pidät, onks tää tarpeeks kaupallista? Mä oon se syypää, mitä tästä voi pyytää. Piilottakaa pommia, kadusta myykää. Mä oon se syypää, mahdottomia pyytää. Pistäkää mut kanssiin, lapsille ne myykää. Ja minä uskon, että nyt te jo pikkusen paremmin ymmärrätte, kuinka tämä toteutuu. Pommi, okei. 2. On. Feidät tulos. Mulla on nyt yksi idea. No niin, nyt kaikki neidit. Missikin oot tanssilattia vierellä. Laske drinkis alas. Sano jätkälle, se vahtii sun laukkuun. Tajut se vahtii sun laukkuun. Eli kun tanssilattialle. Koska seuraava biisi ajan. Mä haluan nähdä kun kaikki liikkuu. Pommi!